Dödi ja morjesta vaan tässä kaiken karvaset katsojat. Nyt joudutte tottumaan tällä kertaa tuohon, mikä tää nyt onkaan, kännykkävideoon. Mä oon täällä lenkillä ja opiskalla ja juu, ei niinku yhtään ole niinku lämmin suoraan sanottuna. Ja täällä tulee myös muitakin lenkkelijöitä, mutta ei kai siinä ei anneta sen häiritä, mutta jees. Joo, mä ajattelin, että jos pitkistä aikaa vaikka kuvaisi täällä ulkona päin ja tämä mun ihana läskipyörä tässä näin. En oo siis vielä kunnolla ainakaan tottunut kännykällä kuvaamaan, kun se on, mä niin jaksan tykkään hiivistellä, että pitää olla kaikkia kamera ja erillinen mikrofoni. Tosi nyt ei oo tullut mukaan, koska no, lenkillä en kunnolla valmistunut tähän. Mä ajattelin, että jos sattuu, että pystyy hyvin kuvaamaan, niin voisin kuvata lenkillä, mutta jees. Se siitä, tää nyt ei ollut se pääpointti. Mutta hitto, täällä on hyttysiä. Hassua, täällä seinäjöilläkin on hyttysiä. No eiköhän niitä ole joka paikassa. Ei ole ollut oikein nyt sillä tavalla superisti idea, että mistä kuvaisi ja mitä kertoisi ja tälleen. Koska ei ole tapahtunut sillä lailla mitään niin super erikoista. Jees. Nää kyllä itikat oikeesti. Tykkää musta hirveästi. No ei, no joo, mutta kumminkin. Mutta niin kuin sillä jos ajattelua, mitä yleisesti kuuluu itselleni, niin semmoinen perus jees-meininki, ei mitään super erikoista. Kauheanko nää täällä, no joo, vie mun keskittymiseni. Mutta joo, ei mitään super erikoista. Työssä, työharjoittelua tai työssä, ei se työssä oppimisjakso, siis työharjoittelussa vielä yhä on ja 2 viikkoa enää jäljellä, että kyllä siinä vähän pettyi, kun sai kuulla, että ei, en saa jatkaa. Että en mä tietenkään nyt sillä lailla periaatteessa olettanut, että mä saan jatkaa tuon työharjoittelun jälkeen, mutta mä toivon ihan saakelisti, tosi hirveästi, että saisin jatkaa, koska mulla on ihan julmetusti töitä siellä, niin mitä sitten, sitten kun mä jään pois, niin siellä tulee jollakin vaan entistä kovempi kiirus vaan. Tuotantopuolella, että siis varastopuolella on töissä ja tuotantopuolella siellä, niin voi voi. Totta kai siinä niin pettyi aivan jumalattomasti uutisen kuullessa ja otti tunteja siinä aivan hirveänä ja sitten pikkusen lähti motivaatio, mutta no, pyritään nyt se tekemään sitten ihan täysin kunnolla ja täysille mennään loput 2 viikkoa suunnilleen. No joo, no ei voi mitään, tämmöstä se on, mutta olen kumminkin hakenut töitä koko ajan tässä samalla ja näin tuijottaa oikein tässä vielä, kun mä itteni. No joo, mutta kumminkin ihan varastopuolen hommia, sitä edellisen alan hommia, jotka kai koko ajan ollaan haettu, mutta minkäs sille vaikka ei oikein tuu mitään paikkoja, ei saa. Voi voi. Yksi vaihtoehto on tietenkin koulu. Mutta loppujen lopuksi mä en jaksaisi kuluttaa sillä tavalla niin kun elämästäni enempää niin kun koulussa. Että mä haluaisin nopeasti töihin. Mä oon 26 ja niin haluan nopeasti töihin. No, työkkärillä on kumminkin jotenkin työvoimakoulutuksia, niin mä osallistuin tai pistin paperit menemään työvoimakoulutukseen, tähän mikä tää nyt onkaan. Suurtaloskokki. Aina kumminkin on ihmisiä, jotka syö varmasti ja ehdottomasti, niin jos kokkipuolelta saisi paremmin töitä, niin voi voi, pitää sitä nyt kokeilla ja katsoa nyt sitten mitä sitten sen jälkeen, että jostain on oikeasti pakko saada niin kun se paikka, että tai jostain on irrotettava. No joo, en tiedä mitä se sanoisi, mutta jos tämän seuraavan kuukauden aikana kuuluu jotakin oikeasti, niin ehdottomasti aloitan sitten työt. Mieluummin työ totta kai, mutta tämä nyt on yksi vaihtoehto, tämä koulu tai työvoimakoulutushomma ja näin. Voi voi, pelottaa hieman kuin tässä muutama. En mä tiedä, onko tuo ampiainen, kun mua kiertää tuossa koko ajan. Aivan hirveätä, onko siellä pesä tässä, ainakaan näytäisi ollenkaan. Mutta kumminkin, ja tässä on siinä vielä hauska se, että niinku Henna on niinku ehdotellut mulle, että mitäs mä niinku tekisin työkseni videoita YouTubeen. Olisi se ihan kiva ajatus, ihan naisidea, totta kai, mutta mä en usko siihen, että YouTubella voisi menestyä.
ehkä hetken aikaa, mutta ei ainakaan kovinkaan super montaa vuotta. Että, no, onhan nämä Ronnie Backit, Ed Speaksit ja kaikki muut tällaiset isot nimet. Kyllä ne menestyy YouTubessa, saa sillä rahaa, mutta mä en tiedä, että... mä en itse en usko siihen sillä tavalla, että ei ainakaan, sillä voi ehkä menestyä hetken aikaa, mutta ei ainakaan ikuisesti. Ja sitten niin kuin, ja en mä ainakaan pysty tätä työkseni tekemään esimerkiksi, kun ei mulla ole edes 2000 tilaajaa. Ei siis mua haittaa yhtään, että, niin kuin, ei, niin kuin, että ei tällaisella meiningillä sillä tavalla niin kuin, saa työllistytä. Ja kun mä en kumminkaan ole niin super ahkera tekemään näitä videoita, niin... Ja se, että mun pitäisi tehdä jotakin mainstream-asioita, niin sitten ainakin saisin varmaan kenties enemmän katsoa, enemmän tilaa. Ja mä en halua niin helpolla niin kun saada tilaa. Ja mä haluan niin kun tehdä niin sanotusti kovalla työllä sen, että mun omalla idealla ihmiset tulee tsekkaamaan. Ja ne jää tähän kanavalle, jos jää. Että mä tiedän, ihan hyvä idea periaatteessa joo, mutta... Mä en oikein usko siihen systeemiin. Ja mieluummin mä tekisin jotakin ihan oikeita töitä. No, onhan YouTubettaminenkin periaatteessa jo nykypäivänä sillä tavalla oikeata työtä, jos vaan tietenkin menestyy. Esimerkiksi muusikko, sekin on, sehän on oikeata työtä, jos muusikko vertaisi. Että musiikkiharrastuksesta ammattiin, videoharrastuksesta ammattiin, mikä siinä. Mutta joo, mä en osaa itse yhtään ajatella tota. Ihan periaatteessa mainio ajatus kyllä hennalla, mutta se on vaan se, että rupeaa tekemään mainstream-kamaa, niin saat helposti tilaa ja eikä mua oikein sillä tavalla kiinnosta. Sillain. Mä teen omaa juttuani ja omalla tavalla näitä. Ja. No, julkaisut on sitten sellaisia ihan satunnaisia, että... Ja muutenkin ei mulla ole joka päivä mitenkään sellaisia superihmeellisiä kiinnostavia päiviä, että tyyli, että mistä kertoisi tai mitä näyttäisi. Että, niin kuin, niin. Tässä lähinnä vaan mua pelottaa ihan sairasti ja ahistaa niin kuin, jäädä työttömäksi. Että ei varmaan saisi ahistaa tai pelottaa sen, mutta se on vaan näin, että... Niin kuin, kun on tämän koko kuukauden stressannut, että mitä tämän jälkeen. Että niin kuin, kyllä mä niin kuin mielelläni vaikka sen, tämän jälkeen niin kuin viikon tai kaksi pitäisi lomaa niin kuin, ja sitten aloittaisin uudet hommat, jos vaan sais. Mutta jännityksellä odotan, että mitä tapahtuu tämän jälkeen. Että kuuluuko edes jostain työpaikasta yhtään mitään, mihin mä oon hakenut. Niin kuin sanoin, se jotenkin vaan ahdistaa. Siis mä haluan niin kuin pysyä yhteiskunnassa mukana koko ajan. Mä haluan, että mulla olisi jotakin tekemistä päivän aikana. Mä haluan, että mulla on se tietty perusrytmi. Se väkisinkin menee suoraan perseelle, jos on niin kuin koko ajan vapaata. Ja niin kuin tyyli ei ole mitään tiettyjä aikoja. Mutta niin, sen saapi nähdä. Mutta mun pitäisi ottaa rennosti nämä asiat, mutta kun mä olen hirveän herkkä stressaamaan asioita, niin tää tilanne vaan stressaa mua ihan hirveänä. Voi voi. No, eiköhän mulla ole paikkani jossakin täällä maailmassa, näin hienosti sanottuna. No joo, käsi väsyvää välillä, niin pitää. No edes, jalakaan. Joo. Mitähän muuta. Mutta joo, en tiedä. Unohtuiko jotakin sanoa tässä videossa? No, se tulee joskus aikanaansa sitten niin kuin esille. Tämä mun videoiden julkaisu nyt on vähän tämmöistä jännää satunnaista, mutta niin kuin sanoin, että mulla ei ole oikein ole mitään sellaista niin superin tärkeää asiaa aina joka kerta, että, niin kuin, että mitä voisi kuvata. Ja se on niin kuin, niin. Ideat välillä vähän loppu sillä tavalla, ja eikä mun päivän aikana sillä tapahdu niin superisti mitään ihmeellistä. Mä menen vaan töihin, sitten menen lenkillä tyyliin suoraan töiden jälkeen, ja mitähän muuta. Sitten mä palaan takaisin kämpille, mä chillaan siinä hetken aikaa, ja sitten striimit päälle, yleensä striimaan maanantai, tiistai ja keskiviikko, ja sitten lauantai tai sunnuntai, riippuu. Mun riippuu menoista ja riippuu miten mä oon joskus tyyli Hennan kanssa. Hennan aikana mä striimaan. Niin
sitten niinku, aina nyt kun on tyyliin omaa vapaata, niin silloin sitten striimailen. Olen muuten löytänyt aika paljon huikeita sellaisia retropelejä, mitä on tykännyt pelata. Nyt löytyy, mä pelaan ekan kerran, ihan eka kertaa viime maanantaina pelasin Half-Lifea. Erittäin mielenkiintoinen peli oli, että kyllä, että niinku, se on totta kai vielä kesken, mutta siis ekan kerran mä pelasin Half-Lifea. Kaikki on kehunut sitä, että pelaa joskus sitä, se on törkeä hyvä peli, ja kokeilin ekan kerran. Sehän on 98 vuoden peli, ja sanotaan näin, että tykkäsin. Että niinku tosi mukavan kuumottava peli, ja sit säikähtää aika helposti, eikä siinä välillä. Mä oon niin kauhean säikky, että kyllä niinku jotakin kauhupelejä pystyy pelaamaan ja helposti, kun se on hauskaa säikkyä tyyliin periaatteessa, mutta sen verran kumminkin mä olen herkkä, että mä en pysty katsomaan kauhuleffoja. Kauhupelejä tosin pystyy välillä pelaamaan. No joo, enkä mä lopettele tämän videon tähän ja jatkan tota lenkkiä ja näin. Tää nyt vähän tällaista mietintää, että mitä tämän jälkeen, että pikkusen hieman ahistaa tuo, että kun loppuu 2 viikon päästä työt, niin mitä tämän jälkeen? Se on mulla tällä hetkellä oikein iso, suuri, julumettu kysymys, että mä niin toivon, että tämän 2 viikon aikana tulisi edes jotakin vastauksia työasioista, mihin mä olen hakenut, että niinku mä haluaisin niin nopeasti aloittaa oikeat työt. No on tämäkin oikea työ, mutta niinku oikealla kunnon sopparilla, että ei tarvi miettiä, että mitä mä teen ja näin. Että joo, tää nyt asia tällä hetkellä huolettaa mua ihan hirveänä. No, mutta ainakin positiivista tässä on se, että en varmastikaan ole ihan ainut suomalainen ihminen, jolla ei ole töitä, Tää jotenkin positiivisesti ajatella tämä asia, mutta niin. Kyllä nyt painaa vähän mieltä totta kai tuo. Tää nyt menee taas vähän toistamiseksi, mutta on pahoittelut. Mutta joo. Joo, mä nyt, eiköhän mä jatko tästä lenkkiä ja jälleen, että otan asiat ihan chillisti. Mutta niin, kyllä se tulevaisuus vähän mietityttää totta kai niin kuin aina yleensä. Jees, eikä tässä ihmeellistä, pistää ihmeessä peukko ylös näin ja liity ihmeessä kaiken karvaisen armeijaan. Tää löytää meille vaan perus kuulumisvideo, mitä tapahtuu eläin. Joten se muristaa! Okei, minnekö tää nyt näin menee? Ja se